Kerrotko Veera aluksi, että mistä tässä oikeastaan on kysymys koko kirjassa? Tämähän on tämmöinen itse asiassa Voimalehdestä syntynyt hanke. Tässä kirjassa on kysymys siitä, että... No, mä voin esitellä ehkä tämän kirjan sitä kautta, että tässä on semmoinen 15 henkilökuvaa, jotka kaikki on ihmisistä, jotka on ei-binäärisiä. Ja tämä kirjaprojekti syntyi sitä kautta, että mä törmäsin toisella juttukeikalla Apila-Pepita Miettiseen ollessani Voimalehden päätoimittajana. Ja sitten Apila otti puheeksi oman projektinsa, jota hän oli ollut tekemässä koulussa tuolla taideteollisessa korkeakoulussa Jenni Holman kanssa. Ja hän esitteli mulle tätä projektiansa, jossa he oli tehneet henkilökuvia 5 ei-binäärisestä ihmisestä, eli siis henkilöistä, jotka eivät identifioidu naisiksi eivätkä miehiksi. Ja Apila kysyi sitten multa, että olisiko Voima kiinnostunut tekemään tästä juttua. Ja sitten kun mä kuulin tästä asiasta, niin mä tajusin, että tällaista ei voida kuitata vain yhdellä jutulla, vaan me päädyttiin sitten tekemään semmoinen monen henkilökuvan sarja. Ja jo alussa oli selvää, että ne tekstit tehdään siihen muotoon, että tästä pystytään tekemään kirja, koska kysymys on asiasta, josta on tosi vähän ollut tietoa, ja nähtiin, että tämä on tosi tärkeä homma. Ja sitten tämä projekti kasvo, tässä oli siis alussa mukana minä ja sitten Jenni ja Apila, ja sitten mä pyysin tuon Kaisu Tervosen mukaan avuksi kirjoittamaan näitä henkilökuvia ja sitten kustannustoimittamaan tätä kirjaa. Ja sitten paisui vielä lisää, ja sitten tähän tuli mukaan myös Kimmo ja Pia. Te voitte varmaan kertoa, että miten tämä projekti on teille. Joo, eli mä olin alun perin henkilöhaastattelussa kirjaa varten. Pyydettiin siihen antamaan ehkä tämmöistä ei-binääristä vanhempi näkökulmaa. Mutta sitten sen haastattelun jälkeen meni jonkin aikaa, niin mua pyydettiin myöskin mukaan sitten tekemään sarjakuvaa siihen. Eli kun näkymätön sukupuoli on tietokirja, mutta sen on tarkoitus olla kuitenkin sellainen tietokirja, mitä on helppo lähestyä. Ja siinä on monta eri tapaa, miten sitä voi lähestyä, niin sarjakuvahan on aivan loistava tapa kertoa asioita ja sellainen helppolukuinen. Ja Apila-Pepitan hän piti alun perin itse tehdä kaikki sarjakuvat, mutta aikataulu tuli vastaan, niin hän sitten otti meihin yhteyttä, että jaettaisiin tämä sarjakuva-osio hänen kanssaan, niin me jokainen tulkittiin se meidän 10 sivua sarjakuvaa vähän omalla tavallamme ja kerrottiin vähän omalla kerrontatavallamme muun sukupuolisuudesta sarjakuvassa. Mulla oli sama kuin Kimmolla. Mutta jos mä keksin jotain muutakin sanottavaa, niin annettiin speksiksi niin kuin se, että se, koska nämä on hyvin henkilölähtöisiä nämä henkilökuvat, ymmärrettävästi kun ne on henkilökuvia, niin siihen sarjakuvaan oli nimenomaan speksinä, että se on niinku se informaatio-osuus, ja mä tulkitsin omaa 10 sivuani hyvin infodump-omaisesti, että on paljon tekstiä ja vähän kuvia, mikä on tosi hyvä, koska mä en osaa erityisemmin piirtää, niin se on aina parempi, että mun sarjakuvat on enemmän tekstiä kuin kuvia. Mä palaan vielä vähän noihin henkilökuviin ja oikeastaan tähän koko projektiin. Eli tässä tavallaan haluttiin välttää semmoinen niin kuin ihmisten ohi puhuminen, että kun meillä on kirja sukupuolen moninaisuudesta ja sitten molemmat kirjoittajat itse on niin kuin sissukupuolisia naisia, niin on tavallaan hirveän haastavaa miettiä sitä, että miten enemmistö voi käsitellä silleen vähemmistön asioita, jotka ei liity millään lailla heihin itteensä. Niin sitten nämä tekstit tosiaan on kirjoitettu täysin sellaisiksi minämuotoisiksi. Ja henkilöillä, joita on haastateltu, niin niillä on ollut täys valta käyttää silleen, että kertoa asioita haastattelusta tai jättää kertomatta. Ja sitten niin niitä asioita, joita on kertonut haastattelussa, niin ne voidaan joko laittaa teksti siihen kirjaan tai olla laittamatta. Ja että sen lopputuloksen kannalta on ollut kaikkein tärkeää, että haastateltavat ihmiset näkee ne tekstit niin oman näköisiksensä, että siinä ei niin kuin olla tavallaan lähdetty vaikka etsimään jotain sille, että selittäkääpä nyt, niin kuin mistä teissä on kysymys meille. Vaan että ne asiat, jotka henkilöt on kokeneet tärkeiksi kertoa, niin ne on kerrottu.
eikä mitään niin kuin käytännössä ole jätetty sit pois, jos sinne on haluttu jotain, vaikka niin kuin haastattelija onkin sit niin kuin jättänyt kirjoittaessaan joku asian käsittelemättä, niin sit se on voitu lisätä myös siihen tekstiin niin kuin myöhemmin, että ei pelkästään niin, että sieltä voidaan ottaa pois, mutta ei lisätä. Et silleen, tavallaan toimittajalle toi oli aika erilainen projekti noin niin kuin silleen ammatillisesti, koska yleensä toimittaja saa päättää täysin, mitä siinä tekstissä on, jos haastateltava on tullut jotain sanoneeksi. Mä voin kyllä sanoa tähän väliin, että siis ne on niin itsen kuuloisia ne tekstit, että se melkein sattuu, että se on jännittävää lukea sellaista tekstiä, mikä on oikeasti aivan täysin muokkaamatonta, että koska siinä kohtaa, kun ollaan haastateltu, niin se haastattelu ollaan nauhoitettu. Ja se teksti on ihan siinä melkein koko puheen muodossaan, niin kuulostaa minulta. Ja se on aika hämmentävä kokemus päästä tuollaiseen kirjaan, missä niin kuin se oma kokemus tuodaan noin selkeästi esiin, että se ei ole mitään sellaista, että tässä on nyt Kimmo ja hän on tällainen, vaan siinä olen nimenomaan minä, ketä puhun. Ja en mä pysty lukemaan edes omaa osiotani, koska se on niin silleen hyvin minä lähtöinen. Mä vähän tähän väliin ohi puhun, jota kuitenkin niin kuin sishenkilönä harrastan. Niin se on kauhean niin kuin mukava kuulla, koska toi on ollut se niin kuin nimenomaan tavoite ja itsekin niin kuin haastateltavilla saanut just ton palautteen. Mutta silloin mä muistan, kun mä sain tämän kirjan käteen ja sitten mä luin sen kerralla niin kuin junassa, niin mulla oli sellainen olo vaan, että päälle sille tulvii kaikkien ihmisten sille sielut ja päällimmäisenä niin kuin just se fiilis siitä, että ihan käsittämättömän rohkeat tyyppejä kaikki, jotka on tullut tähän mukaan, koska ei musta löytyisi tuollaista voimaa niin kuin avautua noin paljon ja tavallaan tuoda se oma elämänsä niin kuin esiin, jotta muut voi niin kuin löytää siitä silleen pintaa.